Hei, olen Jorma Luuranko. Sota on hirvittävä asia. Olen painut sotamuistoja koko elämäni ajan. Mutta siitä on seurannut myös jotain hyvää. Nimittäin tämä Xn uusi applikaatio. Lataa se puhelimeesi ilmaiseksi App Storesta. Ja sitten siellä voit kuunnella tietysti kuunteluja ja ostella levykäisiä. Se toimii kanta-asiakaskorttinasi ja on muutenkin oikein hyvä. Eli kannattaa ladata se nyt tuolta App Storesta. No niin. Moi moi.